Kyllä meikäläisen nimi on Kuha. Ja mä oon Nalle. Ja me pelataan peliä. Nimeltä Minecraft. Ja Skywars ja Hypixels. Kyllä. Ja tosiaan meidän kanava tulee olemaan PvP. Meidän kanava on PvP. Se on taas PvP. Kuolin. Meidän kanava on keksinyt PvP. Meillä on haaste nyt. Mennään. Mulla ei oo haasteen nyt. Eikö? Mulla on speedi nyt. Nice. Mennään keskelle. Speedi on parempi. Onko sulla kappaleja tai mitään tällaista? Mulla on 1,5 open. Hei, miksi tässä on edelleen tää haaste? No, eikö sä tiedä mikä haaste on? Tiedän, mutta kun mä haluan ton speedin tähän. Sä nyt haluu mitään speedia. Eikö haaste oo hakkaa nopeasti? No se hakkaa ihan helvetin nopeasti. Ei se kyllä hirveän nopeasti hakkaa. Kato vaikka. Ihan normivauhti. Otappa se miekka käteen. Edelleen samaa vauhtia. Ihan hakkaa. Otappa, kun se haaste lähtee pois, niin kyllä sä huomaat eron siinä. No ei oo. Tuo mitä Jonne. No jatkat vähän jonneille. Hei, suojaa sä mua sieltä. Niin mä teen reitin. Ne tulee! Etkä? Tuleeks ne? Tulee! Tehdään reitti. Minne? Mä otan nopea vielä haasteen vielä. Tu. Joo. Keskelle. Paskat siitä haasteesta. Paskat siitä haasteesta. Me men. Sä et. Äiti! What are you doing? Mulla on 2 HP. Nalle. Tää päivä ei olekaan why you always lying. Tää on why you always dying. Et sillä leviää. Rektauksen. Ket rektaan. Ei se ollut yhtään itse. Sieltä tulee Timo Fulli. No niin, kato 1 tippu. Kato, mä... Selostusta. Siellä Timo Fulli ottaa kamaa. Ja en tiedä miten se tekee. Jaha. Ei. Nalle. Kerro vaan. No voi vittu. Se oli se asia. Mä otan knightin. Meillä on kuvattu. En kerro. Terve. Terve. Ja tiedät, että me tapetaan nyt kaikki mahdolliset, ketä me voidaan tappaa. Pappaa. Kuoliko se jo? Joo. Joo. Hyvä. Hyvä. Kauheen mursun ääni kuuluu tuolla, olkoon siis kun auton. Pärjääks? Ei. Hyvä. Ethän sä pärjää koskaan. Ei me mennä tonne. Ei. Eikö musta tuntuu, että me saadaan? Äiti, ukki, isi. Mamma mia. Varastasin pian. Ori oppia. Sitten mennään. Sitten kun mennään, niin sit mennään. Et sillä levis. Anna mulle kamaa. En. Nyt Timu fullidataan. Knockback 1, ootko edes tosissas? Tää on tää peruskoululainen. Tänne tullaan! Mulla on Knockback 1 miekka. Hei, ihan sama, kyllä me tapetaan ne etsille. Annetaan niiden tulla. Et sillä leviää tänne näin vaan.
Ets. Tää Jonne hakkaa meitä tossa. Hei! Pitäisikö lopettaa nyt? Turpak! Mä kuvaan videota. Aamulla ne matikaläksyt. Mä kuvaan videota. Tässä näette ihmiset. Nämä ovat häiriöntekijät, jos ette ikinä ole ennen tiennyt. Edittaako tuon kunhan ehkä pois? En mä jaksa. Anna mulle blokkeja. Sulla on blog. Ei oo. Mulla on vaan pikki ja miekka. Tuu keskelle. En mä pääse. No mikset? Mä oon jumissa. No ethän oo. Onhan. Niin, keskelle. Tipuiks? Yhden blogin hyppy. Ei käynyt mitään. Eikö uuteen? Mä en oo varma jaksaks mä edittaa tätä tänään. Ja julkaise vaan, älä edittaa ollenkaan. Kuulikko? Kun menette kattoo Kuhaks-kanavan, niin te näette siellä vaihtoehdot, mikä on ainoat vaihtoehdot, mikä voi olla todennäköistä, mikä editoi ehkä tämän videon. Joko mun maailman paskimmat editoinnit, tai Jone, tai Onks Jone hyvä editointi? on. Mäkin haluan olla. Hei, tuu tähän mun viereen. Tullaan! Tuu tähän mun viereen! Eikö? Menikö ne varmasti oikein se toisen? Epotioni siis. Tänne tullaan meidän takaakin! Saatana. Yksi. Toinen. Koinan kuolee. On tää perus. Mä kuvaan videota. Mun naama eteen tulee kebabia. Ai niinku Nyt 2 häiriöntekijää. ei niitä perheeseen syödä muuta kuin roskaruokaa. Niin. Tuukko tänne helppiin vähän? Niin pakko. En tiedä. Mennäänkö yksi UHC? Ei. Mä kuvataan tää video. Tuo yksi matsi kesti minuutin. Mä otin vääränkin. Syöks sitä vitun kebappia nytte? Et oo ees tosissaan. Okei. Se houkuttelee liikaa. Mä keksin tälle videolle nimen. Oho, se julkais Tän videon nimi on Se houkuttelee liikaa. Varo! Hei. se kun täällä ei pysty tiimillä sitä ongittaa. Ei tätä kuin regeni. Noin. Mennään. Hei. Venaa. Noin. Nyt mennään. Olotko edes tosissas? Sä laitoit mut palamaan ja mulla on pelkkä kypärä. Ja sä luulet, että mä tulen auttamaan sua. Joo. Kokis puuttuu! Mä oon ehkä vähän väsynyt. Ai niin sä taitteet mitä kun kokista, että sä jaksat. Terve. Mä haluaisin prottua. Terve! Kato missä mä seison. Nalle. Kuumatus. Kuumutus 2015. Jep. Eiks nyt oo 16? Oliko? En mä tiedä, ei. Eiku.
Mikä vuosi nyt on? En mä oo varma. Sä et luutanut mitään chestejä täällä. En niin. Mä lähdin keskelle. Täällä oli OB-kamat. Ja mä kuolin keskelle. Nyt sun vuoro spektaa mua. Oikeesti. Joo. No niin, chase työpla. Mee pois kyllä tää kypärä. Sit mennään poika. Tee raittius tästä. Rakan ei voimaa! Reijokin pois sen pelimuotoa. Venas. Me ollaan kuvattu ihan tarpeeksi nyt. Okay. Ai sä tiedät, että Tuu mun viereen. Kautta partyvarpilla sä pääset mun viereen. Kävele eteenpäin. Tule tähän. Minne? Tähän. Kato. Joo, meikäläisen nimi oli Kuha, ton nimi oli Ehkä nää. Se on ihan kauhean jätkä. Ihan sama, älkää välittäkö kuitenkaan siitä. Mut niin siis, niin miksi mä hakkaan koko ajan? Gitter click. Master click. Joo, se olisi. Moi moi, moi. Ei voisiko. Se olisi moro.